kaksi, yksi. Aja! Kölppilä, jouhee! Oikee hidas, vasen nopee, oikee nopee. Vasen pitkä, suoraan. Hyppää, hää vasen laita, suoraan. Vasen täys. Vasen täys. K oikee, aukee. K vasen pitkä. Oikee nopee, hyppää, ehkä. Oikee nopee, suoraan. Silta, oikee nopee, vasen nopee ja oikee nopee. Vasen eri pitkä, taka vasen, oikee eri. Vasen täys. Oikee nopee. Oikee hidas. Oikee täys. Oikee eri. Hae oikee laita. Yli. Vasen täys. Suoraan. 200. Hyppää. Pitkä. Ko oikee. Älä. Vasen täys. Vasen nopee, oikee nopee, ehkä. Oikee täys. Takavasen. Vasen täys. Oikee eri. Oikee täys. 150. Oikee nopee. Hyppää ja hyppää, taka oikee. Koo vasen. Hyppää, jatkuu. Maali.